niin. Ja hetken kuluttua lavalle nousee itse Poskiparta, mutta sitä ennen toivottakaa tervetulleeksi Yri Saarella. Niin, kiitos, kiitos. Mä tulin tosiaan vetämään teille tämmösen suunnilleen 10 minuuttisen stand-up setin. Ja tänään mä haluaisin puhua teille kielistä. Siis puhutuista en... Siis kielistä niinku suomi, ruotsi, englanti, espanja, tämmösistä. Semmosia, mitä mä oon ite oppinut ainakin jollain tasolla puhumaan ja ymmärtämään. Se on siitä hauska, kun oppii ymmärtämään muutamaa eri kieltä riittävän hyvin, niin alkaa huomaamaan, että kielten välillä on samankaltaisuuksia ja eroavaisuuksia. Eroavaisuuksista hyvä esimerkki on esimerkiksi se, että kun englanniksi sanotaan ole hyvä, niin sanotaan kirjaimellisesti sinä olet tervetullut. Ja se voi olla tosi outoa, etenkin jos silloin, kun sä menet jonkun toisen ihmisen kotiin, sä sanot silleen, että hei, sulla on tosi kaunis koti. Kiitos, sä olet tervetullut. Oman kotini vai? Mut okei, kyllä kai se suurimman osan ajasta toimii ihan ok. Että ei siitä sen enempää. Mut pahempi asia kuin tämmöset niinku oudot asiat sanoa, on ristiriidat kielten välillä, koska jos yrittää opetella kahta kieltä samaan aikaan, ja niissä on ristiriitoja, semmosia sanoja, mitkä niinku sanotaan samalla tavalla molemmissa kielissä, mutta mitkä tarkoittaa eri asioita, ne menee ristiin. Hyvä esimerkki esimerkiksi Espanjassa just on en ja i, mitkä Ruotsissa taas tarkoittaa sen sijaan, että ne olis sisällä ja, niin ne tarkoittaakin yksi ja sisällä, niin kuin siinä järjestyksessä. Niin se kyllä sekoaa aika usein, mutta anteeksi, mä unohdin mun lunttilapun kotiin, mulla muuten menis paljon paremmin tämä kyllä. Selityksiä. Niin, mutta siis pahempaa vielä, kun nämä erilaiset pienet ristiriidat, on se, että niiden neljän kielen joukossa, mitä mä jotenkin ymmärrän, on maailman seksikkäin kieli espanja ja maailman epäseksikkäin kieli ruotsi. Mikä niinku, siis kirjaimellisesti mä voisin hallittaa tämän tilan säätä. Siten, että mä siirtäisin kaikki naiskatsojat yhteen paikkaan ja alkaisin puhumaan vuorotellen espanjaa ja ruotsia. Ensin kaikki paikat kostuisi, kun mä puhuisin espanjaa, sitten ne kuivuisi, kun mä puhuisin ruotsia, ja se kosteus nousisi vesihöyrynä ilmaan, tiivistyisi pilviksi ja alkaisi satamaan veten alas. Mä en halua pilata tätä niinku sisustusta jollain vesisateella. Joten ihan näin me ei tehdä. Pidetään niinku naiskatsojat kumminkin tälleen tasaisesti hajaantuneena. Mutta mä kumminkin sanon teille niinku tämmösen pikku fraasin. Ensin espanjaksi ja sit ruotsiksi. Ja jos joku ei usko mua, kun mä sanon, että espanja on huomattavasti seksikkävän kuulosta kuin ruotsi, niin saatte tehdä ihan omat johtopäätelmänne. Isla Herbosa. La novia de la isla Herbosa. Se tietysti se on nyt on itsestäänselvä asia, mitä voi ruotsia hakkua, se, että se kuulostaa kamalalta, mutta näissä kaikista muista kolmestakin. Mitä mä äsken sanoin? Näistä kolmesta muustakin pystyy kyllä heittämään vähän läppää. Nimittäin espanjassa on se, että jotkut asiat sanotaan tosi oudosti. Niin kuin esimerkiksi niillä ei ole tykätä verbiä, vaan ne käyttää verbiä gustar, mikä tarkoittaa miellyttämistä. Ja jos mä haluan sanoa, että mä tykkään autoista, mä en sano mä tykkään autoista, vaan mä sanon me gustan los coches, mikä tarkoittaa minua miellyttävät autot. Ja tässä ei muuten mitään, mutta kun mä opin tän, niin mä tajusin, että kun Espanjassa tutustutaan tai niin kuin esittäydytään toiselle ihmiselle,
niin hauska tavata on mucho gusto, eli kirjaimellisesti paljon miellytään. Niinku, ei se yhtään niinku yli itsevarmaa tai mitään. Ensimmäinen kerta kun tapaat jonkun, se on niinku sille, minä miellytän kyllä paljon. Pyrysaara. José Luis Fernández González, mucho gusto. Juu, hauska tavata, kiitos vaan. Mut siis... Two down, two to go. Ja näin me päästäänkin sopivasti Englantiin. Englannissa ei juuri ole hirveän paljon mitään, mutta siinä on silti yksi asia, mikä häiritsee mua. Tai itse asiassa kaksi asiaa. Mutta toinen niistä on hiljaiset kirjaimet. Esimerkiksi ei voi sanoa, niin kuin Gandhi has lots of debt. Niin kuin se kirjoitetaan G-A-N-D-H-I ja D-E-B-T. Vaan sit se Gandhissa pitää se H jättää sieltä pois ja A-ta pidentää. Gandhi has lots of debt. Se on mun mielestä vähän hölmöä, mutta toinen asia, joka on vielä hölmömpi, on se, että ruokasanat sekoitetaan siinä mielessä, että ei voi sanoa pig's meat, vaan pitää sanoa pork. Ei voi sanoa cow's meat, pitää sanoa beef. Eikä voi sanoa myöskään sheep's meat, pitää sanoa mutton. Ja nämä on vielä ymmärrettävää, mutta sitten siellä on semmoisia sanoja kuin poultry ja venison, mitkä sekoittaa niinku monen eri eläimen lihaa ja sanoo niitä niinku samalla sanalla. Ja sit jos sanoo niinku sillä sanalla, mikä kertoo nimenomaan, että minkä eläimen lihaa se on, niin sitä pidetään jotenkin outona ja vääränä. Mutta onneksi meillä on vielä suomi. Mun lempikieli totta kai. Lempikieli, siinä ei ole artikkeleja, siinä lausutaan asiat samalla tavalla kuin kirjoitetaan. Se on tehty tosi helpoksi ja yksinkertaiseksi kieleksi oppia. Paitsi! Jos Ruotsissa on en hund, hunden, hundar ja hundarna, eli neljä erilaista ajoitusta, ja Englannissa on a dog, dogs ja the dog, kolme ajoitusta, ja Espanjassa on el perro, los perros, la perra, las perras, Suomessa on muun muassa koiran, koirani, koirasi, koiransa, koiramme, koira... Miten se sanotaan, jos on... Koiranne. Koiranne. Ja sit tulee koiransa uudestaan. Ja sekin on vähän outoa, mutta joo, ei se mitään. On niinku koirassa, koirasta, koiraan, koiralla, koiralta, koiralle, niin edelleen, niin edelleen. Vähintään 30 muotoa lisää. Plus sit kaikista tietysti monikot. Niitä ei sovi unohtaa. Ja... Kun tähän lisää vielä, sen faktan, että Suomessa on sellaisia sanoja kuin määränpäättömyydessäänkään ja sellaisia dialogeja kuin tänä juhannuksena poltetaankin koko kokko. Koko kokko kokko. Koko kokko. Ja ei yhtään mikään ihme, että jotkut ulkomaalaiset ei oikein halua opiskella suomea. No, mä olin Pirusaralla. Mä kiitän teille.